No niin, ollaan saavuttu Kinopiispan ristille. Tää on tämmöstä vähän uutta videosarjaa tänne meikäläisen kanavalle, eli kuvataan vähän leffateattereita. Aina mukava käydä tukemassa pieniä leffateattereita ja näyttää vähän millaista sieltä löytyy sisältä. Kaikki herkut ja salit tietty ja ehkä vähän tekniikasta puhua ja meidän pitäisi olla teatteripäällikkö paikan päällä. Eli Kinopiispan risti, jos joku ei tosiaan tiedä, se sijaitsee tässä Piispan ristillä. Prisma on tuossa ja sitten löytyy vielä tuolta Tokmannia ja näin. Eli helppo löytää. Osoite Jännekatu 2, ellen väärin muista. Kirjoitatte Google Mapsiin vaikka Kinopiispan risti, niin varmasti löytyy. Ja tosiaan, jos haluat rauhassa vaikka soppalla Prismassa tai no sitten Tokmannilla, niin viepä lapset kuule leffaan, katsomaan jotain lastenleffaa. Uusi Ella ja kaveri leffakin näyttää tulevan. Sinne lapset Prismaan tai sitten tien toiselle puolelle vaikka syömään itse ja sinne. Mutta näin, mennään katsomaan vähän miltä näyttää Kinopiispan risti. Siellä on nätit mainokset. Mainokset löytyy ja punaiset matot oikein. Mennään katsomaan leffateatteri. Miltä täällä oikein sit näyttää. No niin, ja tältä näyttää heti kun tullaan sisälle. Löytyy tietty popparit ja pääslushieta ja limpparit, irtokärkit, mausteet, koko juttu. Aulaa ja se mistä mä tykkään aina näitä mahtavia kuvia täällä seinällä. Todella nättiä. Jaha, siellä on itse teatteripäällikkö. Mennäs morjestamaan. Moro Nikke. Morjes. Jaha, otetaanko pieni tämmönen esittelyrundi? Otetaan ihmeessä. Eli mitäs kaikkea teitä löytyy muuta kuin todella nättiä leffataide täältä? Joo, nämä on tuolta Karvosen Johannan tekemät. Se on maalannut meidän kaikkiin teattereihin, tuonne Kino Dianaan Turun keskustaan ja sitten Salon Kino Lumoon niin näiden lisäksi. Hän on hyvin lahjakas tekee. Joo, kyllä siis näitä tykkää aina katella aulassa. Se on viihtyisä aula, kun näkee heti jotain leffoihin liittyvää. Niin. Joo, täällä on joka puolella näitä vähän, niin kyllä. Tulee näkymään myöhemmin lisää. Mahtavaa. Mutta tästä teillä on tää teidän niin sanotusti tiski. Tullaan nostaa vähän lippuja ja kyllä herkut vaan, ja kaikki muut. Joo, ja baari toimii tuolla nurkassa ja lisää herkkuvalikoimaahan tästä aulasta sitten toki löytyy, että tuolta löytyy irtokarkit ja popcornit ja kyllä. Jäähilejuomat ja virvoitusjuomat ja snacksit ja kaiken näköistä on tarjolla ja kaikki on hyvää. Kyllä se on hyväksi testattu. Voipopparit aina oma yksi suosikki. Nimenomaan. Jos otetaan tämmöistä pientä ikään kuin historiajärjestyksessä. No niin. Tätä näin, että tässä on tosiaan vanha 35mm filmiprojektori ja toinen meidän yrittäjistä on tämmöisestä oikein elokuvateatteriperheestä, että siellä on aloitettu näyttämään Uunoja Ruotsissa suomalaisille vierastyöntekijöille, kun on mennyt sinne silloin 70-80-luvulla ja sitten on päästy myöhemmin ihan niinku elokuvateatterialalle. Sieltä löytyy vähän lehtijuttuja ja taustatusta, niin voi käydä tutustumassa, jos semmoinen historiapuoli kiinnostaa. Kyllä. Ja täältä on aikanaan Kinopiispan risti alkanut, että tossa on vielä vanhan kassan pöytä esillä. On aloitettu tosiaan 2 salilla. Joo, mä muistan silloin itse, kun ekoi kertoi kävi, että oli tässä ja vierekkäin 2 salia. Joo, tossa on toi meidän isoin ykkössali ja sitten on 60-paikkainen kakkossali siinä, tai 65-paikkainen itse asiassa. Ja täältäkin löytyy tätä taidetta toki
tosiaan tässä oli kassa ja välillä oli jonot sitten tonne ulos saakka, kun oli vähän ahtaampaa. Et Joo. nykyään meillä on toi nurkka tuolla varattuna noiden lasten synttärijuhlia varten ja muuta, että siellä voi paistaa popparia ja avata lahjoja, mitä ikinä touhutaankaan. Joo, kyllä. Me voidaan tosta vähän kurkistaa vaikka tonne kakkossaliin. Nämä on Niin. samalla periaatteella tehty nämä ykkös- ja kakkossali käytännössä. Samaan aikaan rakennettu tietysti. Et onhan näitä sitten niinku teknisesti hiukan paranneltu. Mutta ihan tämmöisiä klassisia. Et riittävä korotus, niin ei tule pidempikään ihminen kauheasti eteen seuraavasta rivistä. Ja Hypätä säkkiä tohon katsomaan. Vaikka tohon noin penkin testaus. se on aina tärkeää. Kaites melko mukava. Melko mukava penkki tallatti. Joo, kyllä niinku on laatuvehkeitä. Et totta kai niinku ikä näkyy sillä tavalla, että nykyään tehdään sit vähän leveämpää nahkapenkkiä, missä saa selkänojaa taakse ja jalka tukee ylös ja näin, mutta semmosia nähdään kohta. No niin, se tahtoo olla nykyään monessakin teatterissa aina, että vähän sitä semmoista luksusmeininkiä. Joo, kyllä se ehdottomasti on, että niinku elokuvan voi katsoa niin helposti kotona, niin kyllä sen niinku elokuviin menon täytyy olla semmoinen elämys sitten enempi. Kyllä, kyllä. Ja sitten tuossa tosiaan korona kun pisti teatterin kiinni, niin no mehän laitettiin sitten tästä näin viereisestä liiketilasta meille aula ja rakennettiin muun muassa tää vippisali tähän näin. Täällä on sitten jo vähän leveämpää nahkapenkkiä tarjolla. Tässä on 45 paikkaa, anteeksi 39 paikkaa, menee teatterit sekaisin. Ja tää on hyvin suosittu just niinku vähän pienemmillä niinku yritystapahtumille ja tämmöisille ja sitten tietysti niinku elokuvakäytöstä on jatkuvasti, mutta tää on ehkä meidän semmonen suosituin niinku pikkujoulusali ja tälleen näin. Joo, istutaan nyt tähänkin penkille. Joo, se on hyvä testata kaikki. Tää on tietty hyvä, että mä kuvaan väärinpäin itseäni, ettei näin mun pitää varmaan kääntää tosta äkkiseltä ympäri. Noin päin kameraani näkyy vähän. Tää on kyllä mukava penkki jo. Pikkusen menee selkänoja tollatti ja pääsee istumaan. Ja ekas rivis vähän rahiakin. Joo, takarivis on kanssa, ne on sitten toki ihan niinku vapaasti käytettävissä. Joo. Voi tonne kolmos- tai kakkosrivillekin niitä ottaa. Et siinä Niin ei ole mitään hätää sentään. Joo. Mahtavaa, mahtavaa. No niin. Jes, mennään tästä aulan kautta sit. Tosiaan kun tää uusi puoli avattiin, niin hommattiin sit A-oikeudetkin, niin voi ottaa vaikka sit elokuvan kanssa oluen tai lasin viiniä tai miten haluaa. Et Joulu lähestyy, niin on pikkujouluja kyllä. kyllä ja siellä on glögilonkerotkin näemmä. Joo, täytyy pysyä kiinni ajassa. Tässä on sitten tämä meidän ykkössali. Takarivi ei oikein näykään, siellä on sen verran pimeä, mutta eipähän häikäse. Tässä on 95 paikkaa, tämä on tämän teatterin isoin sali. Ja toki niin tässäkin on valmiudet näihin kaikkien firmojen tai muiden urheilujoukkueet meillä on jonkun verran. Et niin voi esitellä PowerPointit tosta ja sitten vaikka katsoa leffan perään. Joo. Ja tosta on sitten käynti myöskin tonne meidän konepuolelle ja varastoon voidaan niitä käydä katsoa sit, kun salit on nähty. No niin. Mitä käykö teillä kuinka paljon yrityksiä pitämässä jotain? Kyllä mä sanoisin, että siis useamman kerran kuukaudessa. Tänään on yksi yksityisnäytös tuossa yhden aikaa heti. He taitaa olla tuolla pienimmässä salissa kyllä. Joo. Mutta kyllä näitä niinku piisaa, niinku, totta kai niinku, mitä lähemmäs mennään vuoden loppuun, tulee pikkujoulut ja sitten on tietysti virkistysbudjetit, mitkä täytyy käyttää. Niin Aivan. silloin se aina kiihtyy sitten se. Ja sitten tehdään esimerkiksi Kaarinan kulttuuritoimen ja kirjastotoimen kanssa yhteistyötä. Et heiltä on käynyt esimerkiksi kaikki Kaarinan 7-luokkalaiset kävi täällä katsomassa elokuva heidän piikkiin. Heitä oli monta, saleja oli monta. Joo, okei. Se oli hauska tapahtuma kyllä. Hei, se on hienoa, pääsee koulussakin ihailemaan tämmöisiä leffaa
Leffaa. Muista itse kanssa joskus on koulussa käyty, mutta aina on pitänyt lähteä kauas, kun ei ole lähelläkään ollut mitään teattereita. Aivan. Kyllä, no niin. Katsotaan mitäs muuta kivaa. Meillä löytyy Rocky Balboa. Kyllä, tulee vastaan. lisää taidetta löytyy samalta tekijältä. Lähdetään käytävää pitkin, niin esitellään noin 2 salia sitten vielä. Sieltä löytyy Clintti. Täällä käytävällä meillä on esillä aina jonkun paikallisen taiteilijan taidetta. Saa ihastella, saa ostaa. Kaikki onnistuu. Nice. Sitten on 3. sali, joka me on rakennettu tuossa samaan aikaan kuin toi vippisali, mikä aiemmin nähtiin. Tää on 87 paikkainen. Ai. Penkeistä huomaa esimerkiksi sen, että nämä on periaatteessa samaa mallia kuin noi 1. ja 2. salin penkit, mutta nämä on piirun verran leveämmät. Jaha, no niin, se on hyvä tekosyy taas käydä istahtamassa. Kyllä tässäkin kelpaa istuskella. Eturivi on tietty vähän tämmöisen ison kankaan kanssa. Se ei ehkä optimaalisin paikka, mutta hyvin siitä näkee. No näkee varmasti. Voi olla, että niska menee vähän, jos kattelee 3 tuntista avataria tässä. Niin Joo, se voi olla kyllä hiukan väsyttävää, mutta saattaa silmätkin kuolla näin läheltä melkein, mutta ehkä täytyy testata joku kerta. on noin sen verran teräviä, ettei silmiä haittaa sentään. Yes. Hyvä nyrkkisääntöhän on tosiaan, että aina nyt katsomon keskipiste on periaatteessa se paras paikka niin kuin sillään objektiivisesti ajateltuna, kun miettii, että niin kuin mistä suunnista tulee äänet ja mistä on tehty värimäärittelyt ja kaikki tämmöistä. Joo, siihen aina itsekin pyri joka salissa aina keskelle, niin on sitten hyvä. Ja sitten olisi tämä meidän niin sanottu kruununjalokivi. Premium. Kyllä vaan. Et täällä on sitten niinku viimeistä huutoa kaikki. Et kokonaan akustoitu tila. Ja no on vähän moottoripenkkiä, että selkänoja taakse ja jalat ylös ja näin edelleen. Mutta kaikkein hienoinhan tässä on, että tähän äänet tehnyt, tai äänet on tehty yhteydessä Genelekin ja äänisuunnittelijan kanssa. Et meillä on Genelekin 7.1 täällä. Ja oltiin tämmöistä heidän case studya osana, että siinä mietittiin, että miten tuodaan niin kun Genelec parhaiten esiin, ja kyllähän se on erittäin hyvin toiminut, että äänet on niin syvät, ettei mitään järkeä. Joo, kyllä. Nää kannattaa koeistua. Nää täytyy kyllä ehdottomasti. Toki mä olen käynyt aikaisemminkin istuskelemassa, mutta totta. Silti pistetään tosta. No nyt on penkki. Sitten vaan jalat ylös ja katsotaan tuolta säätimet ja ai että kun menee selkänojakin menee niin alas, että tulee kuni tähän näin kun jää vahingosta ja olikos viereinen nappula vai kun meni? Kyllä vaan, se on eri napin päässä. Katsotaan. Jalkatuki, sieltä se nousee. Kyllä, ai. Jalkarahit ja selkänojat menee. Tähän voi vahingossa nukahtaakin. Täytyy varoa. Pistetään vähän ylemmäs jo valmiiksi, ettei tässä kesken kuvaamista nukahda. Ai että, tässä on hyvä kyllä istuskella ja katella leffa, tai no melkein maata. Ja se mitä nykyään mä itse tykkään ehkä yksi melko kiva bonus, niin nämä sivupöydät. Siihen saa pöydän. Ei tarvitse popparia välttämättä sylis pitää ja mahtuu sitten tietty juomakin, mutta ne on aina kiva lisää kans tänä päivänä, kun on kyllä tyylikästä. Joo, tänne pitää ehdottomasti tulla taas katselemaan leffoja. Joo, tää sali me saatiin valmiiksi tossa, olikohan 24 tammikuussa. Että tää on niinku, tää tuoksuukin uudet vielä. Joo, kyllä. Mites onko tää usein käytös tai niinku? On siis joo, että niinku, tää on myöskin ihan niinku taas meidän niinku normaaliohjelmistossa ja no esimerkiksi tämän päivänä yksari tulee justiin tänne. Joo. Ja totta kai niinku, tää on sen verran pieni sali, että niinku, tää menee täyteen tosi nopeasti. Joo. Oliko tuossa mitä 15 paikkaa? 15 paikkaa, joo.
se onkin sit mukava tämmönen, ei ole liian iso, jos perusnäytös on, niin ei ole välttämättä niin paljon niitä huutajia sit heti tai ylimääräistä härpäket, mitä joskus saattaa olla, varsinkin jos nuoriso on paikalla. Joo, ja sitten toi mahdollistaa niin sen kanssa kivasti, että meidän on järkevä pitää niin ohjelmistossa myöskin semmoisia elokuvia, mitkä ei vedä riittävästi yleisöä tonne niin isoihin saleihin, mutta tuolla pystyy näyttämään silleen niin järkevästi. Joo. Joo, sitten näistä projektoreista tosiaan me käytetään Barcon projektoreja, mielestämme paras valmistaja. Tuolta ylhäältä löytyy tuon Vippisalin projektori. Nykyään ei tarvi enää rakentaa sellaisia betonista teräksestä tehtyjä noita projektorihuoneita, kun ei ole enää filmivehkeitä, niin ei ole sitten sitä tulipalovaaraa, niin siksi pystytään huomattavasti niin kuin keveimmillä asennuksilla laittaa näitä saleja ja projektoreja niin kuin, vähän niin kuin minne mahtuu. Toi on aika hyvä. Ei tarvi ylimääräisiä isoja huoneen sit välttämättä vie taas tilaa paljon tai on pois sit joltain salilta mahdollisesti. Jos... Nimenomaan juuri näin, että tähän ei 5 salia saisi, jos pitäisi kaikilla rakentaa se oma iso projektorihuoneensa. Ja nykyään kun tosiaan kaikki toimii digitaalisesti, niin meidän ei itse tarvitse käytännössä noihin koskea muuta kuin sitten niin kuin huoltotehtävissä. Et elokuvat saadaan sinne niin kuin verkon yli ja näin edelleen. Niin joo. Se on helpottanut huomattavasti niin kuin elokuvateatterialaa ylipäätään. Joo, kyllä. Sitä sitten jollain pärillä tai vastaavalla siis operoida. Meillä on tossa niin yksi noista kassan tietokoneista on semmoinen, mikä toimii käytännössä ton niin kuin, kaukosäätimenä oikeastaan. Et sitä kautta niin kuin ladataan elokuvat palvelimilta noille meidän projektoreille ja sitä kautta laitetaan näytös päälle, voidaan hallita valoja noissa saleissa, äänenvoimakkuutta ja valkata mitä trailereja laitetaan mihinkin leffaan ja näin edelleen. Joo, kyllä. No tuleeko mieleen, onko joskus ollut jotain ongelmaa vai onko se aina sitten tullut ennen näytöstä, että sanotaan, että joku tekstitystiedosto puuttuu tai jotain? On nyt joskus sattunut, että niin kun suurin ehkä semmoinen ongelma, mitä ei voi oikein ennakoida, niin ei sitten nyt ihan hirveän kauaa ole, kun meillä meni yhdestä projektorista kovalevy rikki. Joo. Niin sitten me jouduttiin perumaan pari näytöstä, koska niin tietysti siellä projektorissa ei ollut niitä elokuvia, mitä olisi pitänyt näyttää. Joo. Mutta se oli nopea korjaus, se oli jo niin samana iltana toiminnassa sitten. Joo, aivan. Laite, niin päästiin sitten niin seuraava päivä pyörittämään ihan normaalisti. Joo. Et ne on enemmän näitä, niin kuin, jos joku fyysinen osa hajoaa, niin se on se ongelma. Joo, kyllä. Tai sitten tietysti sähkökatkot ukkosella, semmoisia voi tulla, mutta noi projektorit onneksi nykyään osaa aika hyvin, että jos tulee yhtäkkinen sähkökatko, niin aika usein se projektori muistaa, mihin se niin kuin leffa on jäänyt, että kunhan se projektori käynnistyy uudestaan, niin päästään jatkamaan ihan suoraan. Joo, aivan. Itse olen joskus käynyt noissa pressinäytöksissä ja siellä on käynyt yllätys, että japanilainen elokuva ilman tekstityksiä, niin sitä ei hirveästi sit lähdetty katsomaan, kun ei ollut japanin taitoisia katsojia, joten siinä piti sitten vähän odotella, että saatiin ne tekstitykset sieltä levittäjältä sitten perästä käsin ja se vähän Joo, pressit voi vähän olla kyllä mielenkiintoisia, kun tietysti kovalla kiireellä tehdään sit niinku tekstitykset, että saadaan, niin kun nehän tulee sitten niinku tavallaan vasta kun se itse tiedosto on tehty, niin joo. Siinä voi sitten olla pieniä aikataulullisia haasteita. Kyllä. Hienoa. Jees, eli näistä suolasista sitten, ne tosiaan popcornia löytyy koko kaapillinen 3 eri koossa. On vegaanista, gluteenitonta ja erittäin suosittu tuote. Tätä menee meiltä muistaakseni kaikkiin SM-liigahalleihin, menee baareihin, joihinkin sittareihin menee. Et käytännössä jos Veikkausliigassa tai SM-liigassa tai Korisliigassakin syötte popcornin hallissa, niin se on todennäköisesti täältä peräisin. Niin. Eli tätä menee ympäri Suomen tosiaan huomattavia määriä viikko- ja kuukausitasolla. Joo. Sitten löytyy näitä muita snackseja. Eli Duo on melko uusi tulokas, se on hyvin suosittu kans, että siinä on tosiaan näitä snackseja ja sitten on popcornia. 3 eri makua on vasemmalla on toi erittäin suosittu pekoni.
Sitten keskellä on spicy sour cream ja sitten siellä oikealla on sour cream snacksina ja tosiaan samaa popcornia siinä kyljessä. Sitten seuraavaksi löytyy näitä kaikkia snackseja niin kuin yksittäisinä parissa eri koossa. Ja sitten tuolla alempana on sitten valmiiksi maustettua popcornia. Löytyy cheddaria ja butteria ja näin. Ei täältä nälkäisenä tarvitse poistua, jos syödä haluaa. Joo, sitten kyllä. on tietysti perusvirvoitusjuomat ja vettä ja trippiä ja sitten jäähilejuomia tuolla. Jäähileet, se on aina nuorisolle varsinkin. Joo, muksut tykkää kovasti. Ja sitten tuolta puolelta löytyykin sitten irtokarkkivalikoimaa ja vasemmalla valmista pussia ja patukkaa. Ja niitähän löytyy sitten tuosta varsinaiselta kassaltakin lisää. Ja sitten tietysti kilpailuvalttejamme ilmaiset popcornin mausteet. Aina mahtavaa. Niitä sopii lyödä siihen omaan makuun sopivasti kulhon päälle, niin sitten kelpaa. Kyllä, kyllä. No niin. Mitäs me sitten jutellaan? No nyt kun tässä vuoden loppu lähestyy, niin täytyyhän sitä vähän niin kuin mainostaa, eli sarjaliput, joululiput, niin ne on meillä tosi kova myyntiartikkeli, ne on, sarjaliput on vuoden voimassa, ne käy kaikissa meidän teattereissa. Nice. Ja halvimmalla pääsee sarjalipulla, että sit se on 10 leffakäynti, jos ostaa vähintään 10 lippua. Joo. Muutenhan meillä maksaa sit 12 eurosta. Kallein mitä on myyty on premium-näytös viikonloppuiltana. Ja ne on ollut näitä 3 tunnin pätkiä, että meillä on politiikkana, että yli 2,5 tunnin elokuvista tulee euro lisää hintaan, niin Joo. 17 euroa taitaa olla niin kuin absoluuttisesti kallein lippu, mitä me on myyty niin elokuvaan. Et onhan sitten näitä jotain konsertteja, Andre Rieu tulee joka vuosi, niin se maksaa sitten vähän enemmän. Oopperoit on näytetty, sekin maksaa sitten vähän enemmän. Mutta ne on sitten semmosia ikään kuin event-näytöksiä, että Kyllä. ne ei sitten niinku mene siihen perinteiseen elokuvahinnoitteluun. Joo. Itse en ole koskaan oopperaa käynyt leffateatterissa katsoa, mutta kyllä aina huomaa, että niitä on vähän joka puolelle. Miten, käykö niissä porukkaa paljon? Siis varsinaisissa tunnetummissa oopperoissa kyllä käy. Se riippuu tosi paljon, niin kuin, meillä on tullut ainakin New Yorkista, sitten on tullut Lontoosta ja olisiko joku tullut joskus La Scalastakin. Se riippuu tosi paljon, että mitä heillä on menossa ja mitä lähtevät levittämään sitten. Joo. Ja totta kai taikahuilu vetää aina, mutta joku tuntemattomampi ei välttämättä vedä, mutta tämä on enemmän tämmöistä kulttuurin tukemista sitten kuitenkin, että semmoisia halutaan tarjota, koska niinku, ne kuvataan nimenomaan elokuvateatterin levitystä varten, että se ei ole mikään semmoinen katsomosta. joku kuva vanhalla kasiraitakameralla siellä piilossa. Joo, ei sentään. Ne on onneksi ihan niin 4K-laatuisia ja äänit on nauhoitettu ihan täydellisyyteen asti. Et sen takiakin niin se on niin oikein hyvä katsoa elokuvateatterissa, koska niin kun siellä pystyy pääsemään lähellä sitä äänikokemusta kuitenkin. Joo, kyllä. Ja mitäs muuta nyt tulisi mieleen? Kulttuurirahat vanhenee, ostakaa sarjalippuja. Aivan. Vuosi lähenee loppuaan, joten kyllä. Hyvä käyttää nekin. Palataan sen verran, teillä on tosiaan siis vuoden verran käytössä aina noi sarjaliput. Joo, että meidän perussarjalippu on tosiaan se 365 päivää ja toi joululippu on sitten vähän vähemmän, mutta siinä on sitten hintakin vähän vähemmän. Joo. Siitä lisää sitten, kun ne tulevat myyntiin taas. No niin, joo. Se on siis, sanotaan, että joskus voi käydä joillekin niin, että vanhenee, unohtaa sen, että on jotain lippuja ostanut ja näin, ja sitten vanhenee, kun saattaa olla jossain kilpailijalla voimassa sen, sanotaan 3-6 kuukauteen, niin sitten kun se onkin yhtäkkiä 12, niin siinä todennäköisesti sitten jo muistaakin käyttää ne. Joo, aika vähän meillä menee niin kuin sillä hukkaan, mitä on seurattu. Että aika hyvällä tarkkuudella ihmiset käyttää niitä. Hienoa. Kyllä. No mitäs muuta? Tämmöisiä ehkä jotain erikoistapahtumia voisi mainita. Meillä on esimerkiksi ensi viikon keskiviikkon 1 on tämmöinen vauvakino.
Eli näytetään sitten tällä kertaa kyllä isä osaa, pitää olla sallittu kaikenikäisille tietysti. Niin laitetaan tuohon ykkössaliin, että siellä on vähän valoja päällä ja äänenvoimakkuus matalammalla ja vaunuparkki ja vaipavaihtopiste ja mikromaidon lämmittämiseen ja kaiken näköistä tämmöistä. Se onkin ihan hauska. Meidän vanhemmat lapset kyseli just, että meidän nuorin on just se 1,5 vuotta ja hän ei tiedä tuolla leffateatterissa vielä käynyt. Ja kysyisi, että koska on vauvakino jossain. Mä sanoin, että ei ole näkynyt Finkinoilla enää aikoihin esimerkiksi ollenkaan. Mä en ole huomannut ainakaan, että olisi mitään vauvakinonäytöksiä. Voi olla, että on mennyt ohitte sitten, mutta hyvä tietää, että täältä löytyy, jos haluaa tulla juniorinkaan katsomaan. Kyllä vaan joo. En ole varma milloin jakso tulee ulos, mutta nyt on siis tosiaan sitten 12. päivä on tämä ensi keskiviikko, mistä puhuin. No niin, joo. Kyllä. Ja tulit just sen jälkeen, kun eilen vai edellispäivän otettiin Halloween-koristeet pois, ne oli hienot. Ai. Katsotaan mitä saadaan jouluksi aikaiseksi. Mä oon kova jouluihminen, niin varmasti tulee 6. No niin. Mites joulu? Tuleeko joululeffoja? Jotain legendaarisia tai? Sieltä tulee nyt 14. päivä on tulossa kotimainen tonttu. Joo. Et se vaikutti ihan hauskalta ainakin sen materiaalin perusteella, mitä itse on nähnyt. Sitten suoranaisia jouluelokuvia taitaa tulla tänä vuonna vähän vähemmän, mutta siellä välipäiville tulee sitten kyllä niinku kovaa kampetta. Siellä on Teräsleidit 2 ja Paavo Pesusieni elokuva tulee sinne. Ja tulee sitä ennen tietysti sitten Disneyn toi Zootropolis 2 eli Zootopia 2. Kyllä ja Avatarista tulee uutta tiettyä. Joo ja Wicked tulee. Joo, nämä semmoset, mitä varmasti vetää porukkaa. Joo, kyllä sitten on hyvää aikaa käydä lomalla katsomassa. Tarjontaa ainakin piisaa. Kyllä. Pikkusen voi mainita noista meidän muista teattereista myöskin tässä, että tosiaan tuossa Turun keskustassa on Kino Diana, se on tää oikein klassinen teatterikiinteistö 60-luvulta. Ja siellä on 10 liput aina, se on K18 teatteri kokonaisuudessaan, että siellä on joka näytös anniskelunäytös. Ja sinne on tänä viikonloppuna tulossa ohjaajavierailu. Herra Ylppö tulee esittelemään uutta elokuvaansa. Se on aina hienoa, kun saadaan ohjaaja tai muu tekijä paikalle. Ja sitten meillä on Salossa toi Kino Lumo, siellä on 3 salia. Hyvin saman tyylinen kuin tämä, että löytyy myöskin premium-salia, vähän isommassa koossa kyllä. Ja siinäpä se aika lailla sitten varmaan on, että tuu ihmeessä käymään niissä Dianassa ja Lumossakin, niin päästään tarkemmin esittelemään. Joo, täytyy käydä. Mä en itse asiassa ole kummassakaan käynyt, koska silloin kun Diana aukesi, niin silloin piti käydä, siinä tapahtui jotain ja siitä ollaan jo kulunut kuinka monta vuotta sitten se aukesi? 10 vuotta aika 10 vuotta ja no niin joo, hyvin saanut aina aikaiseksi. On selvästi, varsinkin, no joo se, onkohan just silloin vielä kun asuin melko lähelläkin, että on just sen jälkeen muuttanut siitä nurkilta niin kuin pois, sitten ei ole jostain syystä siellä päin tullut käyty ikinä. Joo, se on hauska kiinteistö, että se on ollut elokuvateatterikäytös ymmärtääkseni alun perin, että se on rakennettu teatterisaliksi ja kiinteistöksi. Se on vaihtanut nimeä muutamaan otteeseen. Diana on ollut, olikohan Adlon jossain vaiheessa, ja sitten on mielestäni joku 3. nimi. Sitten se oli jatsibaari välissä, ja sitten me tehtiin sitä teatteri taas. Joo, kyllä. Baarin puolella muistan käyneen silloin, kun se oli ainakin kääntymässä. Että... Joo, Monkki oli kyllä suosittu paikka niin kauan, kun sitä kesti. Joo, kyllä. Mutta se on hyvä, että saatiin sinne Turun keskustaankin sit jotain muuta kuin sitä kilpailijaa. Niin, se on tietysti aina, että niinku, mistä sitten tykkää, että kaikissa on niinku omat erilaiset hyvät puolensa. Kyllä. Ja Salossa nyt en olekaan käynyt, joten sinne täytyy ehdottomasti kanssa tervetuloa käymään. Kyllä, hei. Mahtavaa päästä vierailulle ja katsomaan vähän tällatti pikaseen, miltä täällä näyttää. Ja varmaan sitten jotain leffaakin tuossa kokemaan jossain vaiheessa.
No niin, siihen on paljon vaihtoehtoja. Joko oot Sisun nähnyt? Sisu tuli kyllä käyty katsomassa, joo, ehdottomasti ensi illassa silloin. No niin. Ja oli kyllä pirun kova leffa. Mä en ole vielä ehtinyt. Ai. On pitänyt olla näyttämässä sitä. Ai. No niin, ei muuta kuin sitä katsomaan ja palataan sitten varmaan seuraavan teatterin merkeissä. Kyllä vaan, olen sielläkin. Mahtavaa. Kiitos. Kiitos.